Aivan fantastista päivää. Se on taas Jatsmanaut täällä Guesthouse-studiolla. Tänään me pidetään pienet piuhasulkeiset. On aika päivittää mun ikivanha video, joka on ollut kovasti tykätty. Nimittäin aikoinaan heräsi suuri ihmetys sellaisesta asiasta. Siis minä ihmettelin, että miten kaikki valittaa, että kun kännyköiden latauspiuhat tai läppäreiden virtajohdot ja näin poispäin, että ne menee koko ajan rikki ja ne on perhanaan kalliita, varsinkin jos sattuu olemaan Apple-merkkisiä, että miten voi niin kalliit piuhat olla koko ajan paskana. Ja minä en sitä ymmärtänyt, koska ei mulla rikkoudu ikinä mitään. Mulla on tuolla varmaan komerossa jotain niin kuin toistakymmentä vuotta vanhoja vehkeitä, jossa on vieläkin piuhat ne on kellastuneita ja kulahtaneita, mutta ei niissä mitään vikaa ole. Niin sit mä tajusin sen, että tavan tallaaja, sehän ei ymmärrä piuhoista mitään. Se ei osaa kääriä niitä, siksi ne menee rikki. Joten mä opetan. Mä käyn nyt läpi tämmöisiä niinku ihan peruspiuhoja, jotain niinku kännykän latauspiuhoja sun muita, mutta sitten myös instrumenttipiuhoja, koska se on kauhean näköistä, kun kitaristit käärii piuhansa väärin. Ja sitten ihmettelee, että kun ne on aina solmussa ja puneella. Mutta jos niitä kohtelee oikein, niin ne ei mene solmuun ja puneelle. Ja sitten tämä sama pätee sähköjohtoihin. Yleensä normaalien ihmisten tommoset piharoikat, ne on aina ihan solmussa ja ne on semmoista niinku ihan vieterillä. Mä kerron, että mistä se johtuu ja miten sen voi välttää. Lähdetään siitä, että kuvaillaan piuha. Mä oon varmaan jostain internetissä tähän maagisesti pistän jonkun läpileikkauksen. Siis piuha koostuu yleensä. Siellä on ainakin 2 johdinta sisällä. Neutraali ja hottisjohdin. Niin kuin esimerkiksi sähköjohdossa. Mutta sitten esimerkiksi signaalipiuhoissa sun muissa ja monissa latauspiuhoissa, jossa siellä voi olla ympärillä semmoinen suojavaippa, joka on käytännössä jotain metallia, esimerkiksi kuparia, punottu suojavaippa. Eli 2 johdinta sisällä. Mikkipiuhoissa on 3 johdinta ja tietenkin tuommoisissa tietoliikennepiuhoissa voi olla vaikka kuinka paljon niitä johtimia. Ja sitten se suojavaippa. Ja jos se lähtee vääntymään se piuha, eli menee puneelle, niin se suojavaippa alkaa rakoilla ja se menee ihan solmuun. Ja sitten ne johtimet siellä keskenään kiertyvät toistensa ympärille. Ja jossain vaiheessa ne katkee ja niistä tulee epäturvallisia. Plus, että sitten ne, kun ne on koko ajan puneella, niin ne kanssa sitten oppii pitämään sen väärän muodon. Ja siksi ne menee aina solmuun. Otat piuhasta kiinni ja nykäiset, niin se on heti ihan täys käärmeenpesä. Ja sitten kun näitä on useampia samassa läjässä, niin ongelma on valmis. Okei. Tässä meillä on kännykän latausjohto. Miten me lähdetään tää kääriin? Monet ottaa sen vaan näin ja sitten vetävät jotenkin tällä lailla ja ehkä jonkun lenki siihen tekee. Joo. Sitten kun me aukastaa se, niin kattokaa, se on heti lähtee solmuun. Koska piuha kyllä kertoo, että miten se haluaa tulla kohdelluksi. Kun me päästetään tää vapaaksi, niin se on suhteellisen suora. Otetaan kiinni sitä piuhasta ja lähdetään kääntämään sitä kiepille. Niin se kertoo, se tuntuu sormissa. Vähän voidaan pyöräyttää sitä, että joo, se haluaa lähteä tohon suuntaan. Nui. Katsokaa, kun nättiä kieppiä. Wow. Sitten siihen loppuu. Pujotetaan pari kertaa. Ei liian tiukkaa syheröä, koska johtimet kuluu, vaan tällainen. Tää kestää. Näin kun teette, niin tää kestää teillä aina. Ja sitten kun se aukastaa, plumps, kattokaa. Wow, huomasitte, kun se pyörähti tuossa, se kertoo, miten se haluaa avautua. Eli kuunnelkaa niitä piuhoja, tunnustelkaa. Eli otetaan kiinni, pikku pyöräytys. Juu, sieltä se lähtee kääntymään. Nui se haluaa tulla. Ja sitten pari kertaa tuosta ympäriltä. Voilà. Ja tämä on sama sitten kaikkien
tuommoisten määrämittaisten ATK-piuhojen kanssa ja HDMI-piuhojen ja sun muiden kanssa. Ja älkää tehkö niitä loppukieppejä niin kuin liian tiukoiksi. Sitten toinen, jos toi tuntuu liian vaikealta, näyttäkää se piuha tällä lailla ja vetäkää se löyhään solmuun. Kas näin. Tadaa! Tääkin on ihan ok, mutta toi on parempi toi luuppi. Okei, siinä oli kännykkäpiuha. Mitäs muuta? No tässä on jo aika vanhaksi mennyt tietokonepiuha. Tätä on myös kissat käynyt syömässä jostain syystä. Applen latauspiuhojen kuori maistuu kissoille. Ei ne ilkeyttää sitä tee, mutta se tuntuu kivalta ikenissä. Noin, sama homma. Ja jälleen kerran sitten kun me tää aukastaan. Plups. Näin. No, tässä on kuulokkeitten tämmönen nirunaru-kaapeli. Tää on tullut pakkauksessa tämän mallisena. Siinä on ollut sitten nippuside välissä, niin se muistaa sen, kun se on ollut liian kireellä. Niin tääkin me voidaan lähteä tällä nätisti käärimään. Huomatkaa, aina kun mä pyöräytän, niin toi pyörähtää mukana, jolloin ne kaikki syyt ja johtimet niin asettuu oikeaan asentoon. Näin. Niin me voidaan periaatteessa tällä lailla tätä tämmöistä nirunarua käsitellä, mutta täytyy sanoa, että kun nopeasti ottaa vaan jonkun tällaisen mukaan, niin mä vaan kääräsen sen pariin kertaan tälleen, teen siihen löyhän kiepin ja sitten mä nakkaan tämän laukun pohjalle. Sitten mikrofonipiuha. Täällä on sitten jo vähän enemmän tavaraa ja sama homma. Ihan vaan kiepillä ja pyöräytän tuolta aina. Se kertoo, miten se haluaa tulla. Näin. Ja sitten jotkut käyttää teippiä, jotkut käyttää velcronauhaa. Mä tykkään monesti vaan napata tosta ja tehdä tommosen lenkin siihen. Tää on tietenkin, nyt kun meillä on tämmönen tiukka lenkki siinä, niin jos näitä ei käytä aktiivisesti, niin tämmönen jämähtää sitten siihen. Mutta, niin. Jos ne on koko ajan aktiivikäytössä, että niitä puretaan ja aukastaan ja näin poispäin, niin sitten tämmönen lenkkisysteemi on ihan hyvä. Ja sitten vielä sellainen, että kun me tehdään toi loppulenkki mikrofonipiuhalla, niin ei tehdä sitä lenkkiä tähän päähän, joka tulee siihen mikrofoniin. Nimittäin jos se sitten unohtuu pitemmäksi aikaa ja se muistaa sitten sen lenkin, niin sitten se on tyhmän näköinen, kun se lenkottaa siellä mikrofonin päässä. Siellä toisessa päässä se esteettinen haitta ei ole niin kova. Mutta sitten taas, mulla on yleensä sille, että alta 3 metrin piuhat, mä vedän nekin solmuun. Näin vaan. Tää on perhana nopea tapa. Ja ne ei aukee. Ja ne on keikoillakin nopea vaan aukasta ja blip blip. Sitä pidemmät piuhat, niin aina Kelalle. Koska muuten siitä paketista, tästä solmusta tulee hirveän iso ja tommonen bulkki ja se ei pysy kiinni. Kitaristit. Voi kitaristit, kattokaa. Mä näytän nyt teille umpiväärän tavan kääriä piuhoja. Ja monet harrastaa tätä. Otetaan kiinni tälle ja vedetään kyynärpään ympärille. Kattokaapa mitä tapahtuu. Noniin, tosi nätti nippu. Aukastaan se. Mikä tää on? Mikä tää on? Ihan järkyttävä sillisalaatti. Tää on niin puneella kuin voi olla. Noin yksinkertaisesti. Nyt siellä kaikki ne johtimet sun muut lähtee kiertymään. Ja sitten kun me tätä jatketaan muutaman kerran, herranen aika. Jos mä olisin yrittänyt pistää tämän niinku tietentahtojen puneelle, niin mä en ois saanut. Mä en ois varmaan onnistunut. Niin nyt ymmärrätte, miksi
miksi kyynärpää ympärille ei kiedota kuin ideaalisidettä tarvittaessa. Tolleen te saatte kaikki piuhat ihan hirvittävään kuntoon. Eli jälleen kerran. Pyöritetään. Se niin oikein tuntee, että miten se haluaa tulla. Ja sitten täällä alaosastossa meillä on vielä vähän tätä kierrettä, niin me vähän pyöritellään sitä ja ravistellaan, niin ne kierteet lähtee sieltä aukeamaan. Ja taas vähän näin, kyllä se piuha tietää, että miten se haluaa mennä. Ai että, kattokaa miten nättiä luuppia tulee. Tälleen. Näin. Ja kyllä kestää, ei mene poikki ja ne ei ole koko ajan solmussa siellä teidän jaloissa, kun te soitatte. Nimittäin kun tämän aukaisee, niin todella nättiä. Mä näytän teille vielä yhden tavan kääriä piuhaa. Mä en itse välitä siitä. Tää on amerikkalaista hapatusta. Sen nimi on Over Under. Ja se perustuu taas siihen, että kun siellä on ne johtimet, niin yritetään pitää ne johtimet koko käärimisen ajan ihan suorana. Elikkä tämä on vähän hankala omaksua, mutta kyllä sen tekemällä oppii. Monet firmat tätä käyttää, mä en. Eli pyöräytetään ihan normaalisti näin. Seuraava me pyöräytetään niin kuin päinvastaiseen suuntaan. Se meneekin tuolta sisäkautta. Noin. Ja sitten taas päältä. Ja sitten päinvastoin. Ja päältä. Ja päinvastoin. Päältä. Päinvastoin. Mä käärin tämän loppuun asti. Mä näytän teille kohta, että miksi mä en tykkää tästä. Noin. Okei. Tää on sitten, kun näin käärii, niin silloin se on niin kuin periaatteessa kaikkein parhaimmillaan se piuha. Ja tämän voi, niin kuin mä voin ottaa tästä kiinni ja nakata tämän toiselle puolelle stagea, ja se jatkuu ihan viivasuorana. Siinä ei tule punoksen punosta. Mutta sitten kun meillä on tässä tämmöinen piuhavyyhti, niin siinä on yksi paha miina. Jos jompikumpi näistä päistä sä lähdet purkaa sitä vahingossa sillä lailla, että se tuleekin tuolta niin kuin sisäkautta eikä ulkokautta, niin katsokaa mitä tapahtuu. Solmu, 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 solmu. Ja nyt kun nakataan näin, että säästetään aikaa, sitten me otetaan tommonen pieni virhe kiireessä ja pimeässä. Tapahtuu tosi helposti. Arvatkaa mistä tiedän. Siinäpä meneekin sitten selvitellessä kivasti aikaa, kun sulla on joku 10-metrinen piuha. Sen takia mä en suosi over-underia. Ja tommonen periaatteessa tämmönen over-over, eli mitä mä oon koko ajan näyttänyt teille, niin mä oon puljaillut 4. vuosisadan piuhojen kanssa, eikä mulla ole yksikään piuha mennyt rikki siitä. Ne on pysynyt tosi nätteinä sillä tavalla. Ja sitten ajatelkaa, miten piuha tulee, raaka piuha tulee tehtaalta. Se on kelalla. Elikkä ihan näin vaan. Kelattu siihen rungon ympärille ja sehän purkautuu siitä tosi nätisti. Ei se miksikään mene. Ei siellä mitään puneita katella silloin, kun se tulee sieltä koneesta rullalle. Eli tämmöistä jaarittelua. Herranen aika, alta 15 minuuttia. Mähän alan pikkuhiljaa oppimaan tämän tiivistämisen. Kohta mä teen TikTokkiin semmosia 5 sekunnin videoita. As if. Kiitos kun katsoitte. Se on moro.